What up, Pyhä Patonki taas täällä. Lyhentäisimme Patongiksi, kyllä se on hyvä nimi. Nyt tuli iso update videoista, videolaadusta, että sisällöstä tulee ole hyvä iso update laadusta sen takia, koska mä löysin mun kaapista kamerajalan. Siinä tulee olla hienosti parempaa. Mun käsi tärisee hyvin paljon, mutta pistetään aina tää. Sanokaa, näyttääkö se paremmalta? Onko se jotain parempi? Myös sanokaa, pitäisikö mun leikkaa tää pois. Että se ääni kuuluisi paremmin. Mä voisin pistää siitä loppuun vielä, että kun mä pidän maskin ja pidän sen maskin pois, otan sen pois. Mutta te ette sitä tuu näkee, koska mä en halua näyttää naamaa. Sitten myöskin mä sanoin, että nyt tulee iso juttu videoihin, että tulee muuttua hyvin paljon. Ehkä. Vai sanonko mä en muista. Mutta tulee pelivideoita. Mä en tiedä mistä. Yhdessä pelistä mä haluaisin tehdä pelisarja, mutta mä en tiedä. Teekö sitä? Pistäkää te kommenttiin, mitä pelejä mun pitäisi pelata. Ja tästä nyt yksi. Mä olen 010. Ja mun vanhemmat on hyvin kireitä kaikkien pelikadeoiden kanssa. Joten se ei saa olla yli K16. Se saa olla ehkä yli K16, mutta se pitää olla niinku... Ei se ole hirveästi verta. Ei ole missään nimessä 18. Apexi, jos te olette Apexia, pistäkää kommenttia mitä niinku tahansa muuta. Se Apexi on, mitä pystyn pelaamaan. Ja muut pelejä. Pistäkää te kommenttia, mitä te haluatte. Että mä kuvaan pelivideot siis. Ja sit mä en muista sanoisiko mä, että jos... No pistä loppuun, jos mä en muista sanoa, että no pistä loppuun, että mä otan tämän... Että mä puhun maskin kanssa ja sit ilman maskia. Että sit voitte päättää, pitäisikö mä ottaa tää alajuttu pois, niin kuulettu mun äänen paremmin. Mut ei siinä kai enää oo muuta. Ja tähän tulee nyt se... No, tähän tulee nyt se, että mun ääni kuuluu ilman maskia ja maskin kanssa. Se tulee nyt. No niin, tässä on maskin kanssa. Sanokaa miltä se kuulostaa. Että pitäisikö mun ottaa se alussa pois. Vai pitäisikö mun säästää se. Ja nyt tulee sit ääni ilman maskia. Niin, sanokaa kumpi on parempi. Nyt mä oon ilman maskia. Että pitäisikö mun leikkaa se alaosa pois, että se ääni ehkä kuuluisi paremmin. Mutta jos haluatte, että alaosa pysyy, niin pistäkää kommenttia, että haluatteko sitten, että pysyykö vai eikö pysy tuo alaosa. Ja tilatkaa ja tykätkää. Se olisi moro.